Jaa, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa seuraamaan uutta läpipeluta, nimittäin Spyro Reignited Trilogiaa. Ja jätkäämme tällä vielä tykkää, jos haluatte nähdä ehdottomasti lisää tätä peliä. Mä oon niin kauan, että se on viimeinkin tullut. Tosiaan sitä nyt yli vuosi nytten, kun pelattiin tuo Crash Bandicoot Insane Trilogia. Tätä on periaatteessa samanlainen kuin Crash, että kolme alkuperäistä Spyro-peliä niinku remasteroituna niinku PS4-neloselle niinku Crashitkin, että sehän meni ihan hyvin sen, kun mä tein sen läpipelu Crash Bandicoot tosta Ancient Trilogiasta, että jos et oo sitä nähny meikältä, niin käykäämässä katso, jos kiinnosta, löytyy kanavan soittolistoista, ja se sai hyvän vastaanoton, jotain 3000 näyttökertaa tuli sille ekalle osalle ja jotain yli 60 tykkäystä. Olisi kiva, jos saatais tällekin jonkun etes lähellekin sen verran, mutta mä oon ottanut tätä niin kauan, että pääsee viimekin pelaamaan tätä Spyrota. Ja sanotaan ihan nyt vaan tätä pelkästään Spyro-trilogia, koska tuo Reignited, miten tuo nyt sanotaankaan, niin vähän menee sekaan siitä. Niin sanotaan vaan, että Spyro-trilogia niin kuin näin yksinkertaisuudessaan. Hyväksy käyttöoikeus ja tiedä. Aha. Perhana äkkiä tästä scrollata alas, mä haluan pelata tätä peliä nyt. Ja nyt on tosiaan torstai, mä ostin tämän keskiviikkona ja nyt kuvan torstaina ja perjantaina julkaisen tämän ekan osan. Vähän samalla kuin tuossa RDR2, mä ostin sen keskiviikkona, kuvasin torstaina ja julkaisin ekan osan perjantaina, että tää tulee olla nyt viimeinen, tai no ainakin tähän asti nyt viimeinen läpipelu tänä vuonna ainakin näistä uusista peleistä. Mä en tiedä, että jos mä teen jostain muusta vanhemmista peleistä sitten läpipelut vielä tänä vuonna, mutta pitää katsomme. Mulla on niinku Batman Arkham City läpipelu nyt kesken, sitten on tuo tietenkin Red Dead Redemption 2 ja nytten vielä tää Spyro trilogian läpipelu nytten aloitan, että en tiedä, että tuleeko tänä vuonna enää mitään uusia läpipeluita, mutta katsellaan, mutta aloitan Spyro the Dragon. Mä oon pelannut vain tätä Spyro the Dragon, niin silloin PS2:lla pelasin, koska mulla oli se PS1-versio siitä ja sitä pystyi pelaamaan sitten niinku PS1-pelejä PS2:lla. Mä pelasin sitten tätä Spyro 1, 2 ja 3 mä en ikinä pelannut. Mutta on mukava, tää ykkönen tulee olemaan tämmönen pieni nostalgia-trippi, ai että. Nostalgiaa, let's go. Ja tää on tosiaan suomen kieleksi, suomeksi puhuttu, joka on aika mielenkiintoista. Lohikäärmeiden maailmassa. Okei, ja meikä on hiljaa ja katsotaan, miltä tämä kuulostaa suomeksi. Mä en ole tottunut kuulemaan Spyroa suomeksi, mä oon tottunut vaan englanniksi kuulemaan Spyroa, niin katsotaan, minkälainen tämä sitten on. Ja jätkää myös kommentti, tai ootteko te pelannut mitään Spyrota ja silleen. Okei, lähtee! Elämä on ollut rauhallista täällä viidessä maailmassa, kun niitähän on ollut jo 6 lohikärmeen iän. Meillä on nyt 12 000 aarretta, vai oliko niitä 14 000? Entäs tämä Gnasty Gnog-tyyppi? Hän on ilmeisesti löytänyt loitsun, jolla hän voi muuttaa jalokiviä sotureiksi armeijansa. Minä voin vastata tuohon. Gnasty Gnog on yksinkertainen otus. Yksinkertainenko? Hänet on eristetty syrjäiseen maailmaan, eikä hän ole uhka lohikäärmeiden kuningaskunnalle. Enkä ole uhka! Lisäksi hän on ruma. Vai ruma? Nyt riittää! Minulle riittää näköjään hommia! Okei. Seikkailu alkaa. No, jotenkin niin oudon kuulonen tää Spyro, oi että tää näyttää niin mahtavalta. Jotenkin tää Spyro suomen kielen ääni näyttelee, jotenkin se ei vaan sovi silleen, tuo Gnastinkin ääni näyttelijä jotenkin tutun kuulonen. Tai Spyro ja Gnasty, niin kun nää ääni näyttää hyvin tuttuja, ihan kuin olisin kuullut jossain, ihan kuin jossain juniorin piirretyssä on. Pelastettu Nestor, eli tässä pitää vapauttaa näitä lohikäärmeitä. Yrittää vettää 100% tää. Kiitos, kun vapautit minut, Spyro. Vapauta 10 lohikäärmettä käsityöläisten maailmassa ja etsi kuuma ilmapallo lentäjä. Hän vie sinut seuraavaan maailmaan. Entä Gnasty Gnog? Lähden hänen peräänsä.
Etsi ensin lohikäärmeet. Muuta en osaa sanoa. Miten tuo on noin tuttu? Miten tuo Spyro äänettelee tutun kuule? Jotenkin mulla tulee mieleen heti tuo Ratchet & Clank, tuo PS4 nelosversio, niin kuulostaa vähän tutulta siitä. Niin en oo ihan varma kyllä. No niin, pelastunut Delbin. Missä se nasty Norg on? Kärtsään hänet! Pidä sarvet kylmänä, Spyro! Sinulla on paljon opittavaa! Tiedätkö, mitä tuo sinua seuraava sudenkorento tekee? Sen nimi on Spax, ja se auttaa ja suojelee sinua. Tarkkaile sitä, niin näet, mitä tarkoitan. Jep, tuo meidän sudenkorento on meidän niin sanottu helttimittari, että mä muistan, että tää taitaa laittaa, että ottaa 3 hittiä. Mistä se syöksee liekkeä? Aha. Okei, mistä tää syöksee liekkeä? Okei, ympyrästä. Pystyy polttaa ruoho, ai että. Mä pystyn polttaa kukkia, ja neljästä se tekee tuon sarven pusku, menkää sitten muulle, hei perhana, tuutta tänne. Noin, hei, äläpä sinä karkaa minnekään, mikä tulee tätä puskemaan sut. Noin. No niin, missä sähän siellä sitä on? Älä karkaa mihinkään, jää. Kuules nyt, tuu tänne. Noin. Ja tässä taisi olla, joo, se oli silleen, että pitää niinku kerätä yhdestä maailmasta kaikki jalokivet ja sitten lohikäärmeet, että tässä pitäisi tulla silleen, että se näyttää sitten, että kuinka, että onko kerännyt kaikki, että me vedetäänkin tämä eka maailma tästä läpi itse silleen, että kerätään kaikki jalokivet ennen kuin mennään noihin muihin maailmoihin. Ai että, tämä näyttää niin mahtavalta, niin hieno. Siis mä tykkään tästä oikeesti. Tää Spyron design jotenkin vaan niin todella hyvä, että mä en yhtään itse tykkää siitä Skylanderin Spyrosta. Se oikeesti niin hemmetin huono design silleen. Se niinku pilas kokonaan Spyron. Mä en itse tykkää sitä yhtä, että enkä oikein tykännyt noista Skylanderin noista peleistä. Mä testaan niitä joskus kauan aikaa sitten, että mutta itse en oikein silleen tykännyt, että ootteko te pelannut niitä? Jättäkää kommenttiin, pidittekö niistä vai? Pystyy polttaa ruohon, mutta ei puita. Ihan mälsää. Että tuolla on seuraavat jalokivet, pääsikö mä sen niinku tästä liittämään. Tai no, olisin mä kyllä voinut olla tosta hyppiä, mutta käy se näinkin. No niin, eikö se ole silleen, että aina 100 jalokiveä niinku on yhdessä kentässä? Ollaanko mä kerätty jo kaikki jalokivet täältä? Mä tuossa on vammas, mä en pysty sen polttamaan. Oh no. Ja sitten tässä on näitä, saa vaikka kun noita lampaita tai mitä nyt ikinä hupsista polttaakaan tai niin hoitelee, niin sitten noista tulee tommosia perhosia, ja sitten jos tää meidän tulikärpäinen on ottanut osumaan, niin sitten kun se syö tommosen perhosen, niin se saa sitten saa niinku ottaa, aha, sain taitopisteen, kun niinku liisin tänne, okei. Minäpä, hetkonen, täällä taisi olla, joo, täällä on taas yksi lohari. Kuka sä oot? Sä oot Argus. Siistiä, tee se uudelleen! Käsityöläisten pomon luo pääsee lohikäärmeen suussa olevasta portista, mut et ole vielä valmis, Spyro. Sinun pitää ensin selvittää jokin muista käsityöläisten maista. Aha. Mä tykkään myös näistä lohikäärmeistä, kun nää on niin enemmän persoonallisia erinäköisiä, koska siinä PS1-versiossa oli silleen, että ne lohikäärmet oli kaikki niinku melko saman näköisiä ja sitten vain eri värisiä, että se. Ja sitten jotkut tuli vähän isompi, jotkut tuli vähän pienempi ja sillähän tossa yksi arkku menosin missata ton. Noin. On mukava niinku näin monen vuoden jälkeen palata taas pitkästä aikaa pelaamaan Spyrota. Mä ehkä tykkään Spyrosta enemmän kuin Crashista. Mä silleen niinku tykkään Crashista ja Spyrosta paljon niinku yhtä paljon, mutta ehkä se tää Spyro on niinku meikä lemppari. Ja aha, siinä on tää ilmapallokaveri. Todistat kykysi pelastamalla 10 lohikäärmettä. Oha, kunhan todistat kykysi, okei. Okay. Voit lentää tällä kuuma ilmapallolla uuteen maailmaan. Kuulostaa niinku sillä ois nuhua. Lentämään tällä kuuma ilmapallolla uuteen maailmaan, okei. Okay. Elikkä meidän pitää vapauttaa 10 lohikäärmettä, että me päästään sitten tällä ilmapallolla menemään seuraaviin maihin. Mutta mä nyt missaan jostain taas jalokiviä. Missä täällä on? Täällä on kaiket jo vielä yksi
paikka mistä... Ei kun niin hetkona... Kävinkö mä täällä? No, se selviää ihan justiinsa. Ei, en käynyt. Aha. Thomas. Hei Spyro! Voit liitää painamalla hyppyä kahdesti! Äläkä pelkää! Mitä pitäisi pelätä? Putoamista korkeilta vuoren huipulta ja syöksymistä esihistoriallisiin jäätiköihin. Ai, sitä. Ai, sitä, jaa. Hei, löydettiin kaikki loharit. Nyt pitää vain nämä jalokivet hoitaa pois alta. Aha, tuolla on tommonen jalokivi, Rossa, mutta tuuppas tänne. Tuu tänne, minä pusken sinut. Noin. Elikkä hetkinen, tossakin on jalokiviä, antakaa minulle kaikki jalokivet, olen niin ahne jalokiveä, mä tykkään jalokivestä, nyt pakko saada niitä. Aa. Ja nää on just tehty samanlainen kuin Crashissakin tehtiin nää, että samat, ui perna, oh no, hupsista, mitäs tää nyt oikein stoppaa ton lentämisen? Että nää on tehnyt samanlainen kuin Crash, että levelit on samanlaisia, paitsi että grafiikka on päivitetty. Joo, mua ei tarvinnut edes, ei tarvinnut edes leijua, paitsi no, mun on pakko kyllä hypätä tonne alas, että mä pääsen tonne toiselle tasanteelle, niin mennäänpä sinne sitten vaan. No niin. Ei kamo. Mä vittinyt liitä, koska sitten mä feilan tämän ihan kokonaan, mutta feilasin jo tarpeeksi. Mä hyppäsin liian aikaisin, varoitan, että en mennä tonne maailmaan vielä. Mä yleensä teen aina niin, että mä kerran kaikki jalokivet eka tästä maasta, ennen kuin mä menen mihinkään muuhun kenttäni. Ja täällä pitäisi olla viimeiset jalokivet kaiken järjen mukaan, jos tää nyt sanoo. Ja joo, 100/100. Jes, saatiin nyt kaikki täältä. Mikä? Ja ollaan suoritettiin tää kenttä nyt 100%, mikä tää nyt oli. Puhu. Hei Spyro! Hei Spyro! Näytä lohikärme. Jatka. Jatka. Eikö ne ollut silloin PS1:llä tavallaan jotain tallennuspisteitä? Jotenkin mulla on semmonen muistikuva oli ollut, että mulla on jotain semmosia tallennuspisteitä, vaan että no kukat, hei. Mutta joo, mennäänpä nyt meidän ekaan kenttään. Samaa kevettä tämä kenttä nytten, kun ollaan kerta näin lähellä tätä. Ja kyläaukio. Mennään sinne. Oh, ja tätä pystyy ohjaamaan sitten tässä, kun tää pystyy lentämään. Sitä ei olla siinä alkuperäisessä PS1:llä tätä, että pystyy näin ohjaamaan. Moni kun kiinnostaa sitten tuo Spyro 2 ja 3, koska mä en oo ikinä niitä pelannut. Enkä oo kattonut mitään videoita, että ne on tulee olemaan ihan niinku uutta meikille. Että tätä ykköstä mä oon kyllä pelannut, aika paljon pelasin silloin. Hetkonen, tää... Aa, tää on tää kenttä, joo. Eikö tässä oo niitä härkiä? Näköjään siellä yksi jo menee. Kanoja! No turhaan nää syöt niitä saakelin perhosia, kun et sä on menettänyt vielä yhtään. Helttiä! Noin. Kuka sä olet? Nils. Aha. Tervetuloa kyläaukiolle, Spyro. Aloita tutkiminen liitämällä tuonne sonnien luo. Katsele ympärillesi. Selvä, tuli vähän hoikempi lohari. Että tästä vaan, pystykö mä muuten puskemaan näitä? Joo, pystyn. Häh? Aa, mä pystyn niinku puskemaan ja ne sitten niinku menee. No niin, pusukilpailu, kumpi voittaa, kumpi on vahvempi? Spyro tietenkin. Aha, mä pystyn vaan polttamaan sitä näköjään, okei. Aa, tää on niin nostalgista pelata tää taas. Tosta. Jaaai. Minne sitten tänne? Tulee seuraava lohari. Jee, 7 elämä jo. Noin, mä muistan ainakin nää alkuilta silleen ihan hyvin. Ja sitten yksi tietty kenttä, mikä? Aha, Devlin. Kiitos, Spyro. Siiven kärkeäni kutitti vietävästi. Tiesitkö, että pisimmät liidot onnistuvat painamalla hyppyä hypyn lakikohdassa? Joo. 6 loharia. Me tarvitaan vielä 4, että me päästään sillä ilmapallolla sitten lentelemään. Aha, mitäs perhana sinä? Ai saakeli, hupsista. Apua! Oh, mä tunnistan ton nauran. Mene sinä mulla.
tuo. Nuo on ne hemmeti ärsyttävimmät viholliset oikein tässä Spyrossa, kun ne vaan koko ajan nää. Mä muistan ton niitten nauru ikuisesti. Paitsi se saattaa olla pikkusen erilainen tässä, kun ne eri äänet ja silleen, koska ton PS4 nelosella nyt eikä ykkösellä. Mene sinä härkä muualle, hoidetaan tuo munarosvo kohta. Ihan mitä? Noin. Ai jos Sparkki näköjään on nyt sai jostain perus, en tiedä mistä se saisi. Mennäpä sinä, noin. Mene sinäkin muualle. Kerätäkin nää jalokivet tästä ja palata. Ui, se on kyllä, ei vahingossakaan hypätä tonne vielä paluu kotiin portti. Meillä on näköjään vielä kaksi loharia näköjään tässä. Ja sinä olet Alvor, tai Alvar. Spyro, näetkö sinipukuisen miehen juoksentelevan täällä? Hän on varas, joka vei lohikäärmeen munan. Sinun pitää etsiä hänet ja napata munan takaisin. Juokse, juokse! Alan jo hengästyä. Okei, tuo on joku grillmeister-lohari. Joo, minä näin sen munavarkaan. Perhana, nyt hoidetaan sen munavaraa. Se, kun näistä taas olla just se näin, että se piti vettä tästä. Ne. Oi, mä muistan vielä. Niin. Ei, mä sain trofin lehti tuulessa. Mä keräkin nää jalokivet joka. Pakko kerätä jalokivet. Oo, tule tänne sä. Aha. Mutta pääsikö mä... Mä otan äkkiä mielusti nämä eka ennen kuin mä tuun hoitelemaan sut. Noin. Ja... Noin, päästiin nyt tän viimeisen loharin luo. Aha, sain taas taitopisteen mistä? Puskin härkiä vai? Thor. Kiitos kun vapautit minut, Spyro. Voit aina tarkistaa edistymisesi opaskirjasta taukovalikon kautta. Kaikki lohikärmet löydetty. Nice. Huvi perhana, mä luulen, että joku niinku ampuu mun, mutta se olikin tuo Keijo, joka teki mulle jotakin, en tiedä mitä. Nyt te mennään sen munarosu hoitelemaan. Niin. Etkone, onko se vielä... Au, varo. Mitä kun mä liitän nyt tonne takaisin tonne. No, nyt meni pikkusen kusi tämä nyt ikävästi. Tää ohjaa aika mukavasti. Mutta sitten kun tekee tämän puskuliikkeen, niin tää pikkusen on raskasta kääntäjä sillä, niin pitää yrittää käyttää sitä sille ihan okosti, että ei liikaa. Ei, come on, mä olin niin lähellä, hei come on, peli. Minähän pääsen tonne, minä hoitelen sen munavarkan. Hiu! Joo, noin. Tulepas tänne munarossu, meikä hoitaa sut ihan totaalisesti, mä tuhoan sut. Niin. Oi siitä niin. Saatiin se muna. Hetkonen, onko mä nytten kaikki hoitanut? Ainakin multa puuttu vielä jalokiviä, koska tää peli ei oo sanonut, että mä oon löytänyt kaikki jalokiviä, tai sitten mä en oo vaan nähnyt. Onko tuo tavalla niinku, että se, kun se ampuu mua tuo Keiju, niin että se tavallaan niinku tallentaa se meikät siihen kohtaan vai? Mennäpä kattoo, onko meillä missään täällä jalokiviä puuttuuko? Joo, kun tuossa tuo näkyy tuo tallennusmerkki, tuo missä Spyro juoksee tuolle violettimerkki, niin se on meidän tallennusmerkkimme. Aha. Onko täällä missään muka vielä? En minä näe täällä enää missään jalokivi. Mitä perhonakkanat nyt loppuu? Käydäänpä vielä katsomassa. Ai saakeli. Tai sitten mä olin vaan sokkeenkä nähnyt, että kun tää peli sanoi, että olet löytänyt jo kaikki jalokivet. Mutta voihan tänne aina palata uudestaan ja etsiä ne sitten vähän myöhemmin, mutta mä haluaisin etsiä ne nyt ne jalokivet, jos ne olis jossain täällä. Onko ne? Aha, jaha, ne oli tässä piilossa, ei. Ja kaksi viimeistä. Noin, nyt saati. Noin, 100% kentässä suorittu. Nyt mennään takaisin kotiin. Ja voitais vielä ehkä yksi kenttä vettää sitten tähän jaksoon, niin sitten voidaan lopettaa tämä ensimmäinen osa.
tätä nostalgista peliä. Noniin, takaisin kotiin. Palataan kotiin! Noniin, sinne niin lentoa. Mä en oo ihan varma, että onko niinku joka kenttä se täsmälleen se 100 jalokiveä vai? Palataan tänne, käsityöläiset. Alright, alright. Uhu, meikä on liito kunku. No niin, me tarvitaan 2 loharia. Niin, me päästään pois, mutta hoidetaan kumminkin eka tää nää kentät, mitä täällä päin on, niin hoidetaan nää eka ennen kuin mennään mikä uuteen maailmaan. Minkä sitten muulla siitä? Noin, pusketaan teidät. Mamma mia. Ai niin, näistä sai nyt kun mä oon hoitanut nää kerran, kun niistä saa yleensä vaan saa jalokiveä, jos hoitelin ne ekaan kerran, mutta nyt kun mä hoitelin ne, oon hoitanut pari kertaa, niin mä saan nyt niistä noita tommosia palleroita, mistä saa sitten elämiä lisää. Mutta mennäänpä vaikka tänne, tälle kentälle vaikka nyt seuraavaksi, mikä kenttä tämä on. Synkkä onkalo. Luinko minä oikein? I am Spiral the Dragon, oh yeah. Joo, synkkä onkalo. Ja 300 jalokiviä. Mä voisin kokeilla hommata näistä platinaa, näistä kaikista 300 Spyrosta, mutta teen varmaan se omalla ajalla, niin että vedän ainakin nää, yritän vettää kaikki Spyrot ainakin se 100% läpi. Läpi te. Milloin viimeksi mä oon pelannut mitään tällaista rentoa tasoloikka peliä? Miten kova siitä on? Ja mikä oli viimesi? Ja mä en täs muista. Viimeisin, mikä muista oli Crash Bandicoot Ensign Trilogy, mutta omakaidettiin jotain muuta tasolla, vaikka pelannut ennen tai sen jälkeenkin. En vaan muista. Siinä on samppoja, samppaukkeleita. Noin. Odotetaan aika täältä nämä. Joo, tää oli tämmönen, että johon tarvii avaimen, niin ai niin, oi saakeli hupsista! Se olikin just tolleen, että mun pitää liekittää tuota. Oh no, sparks! Nää piti puskea, koska nää on kilvet! Noi huh, luulin, että feilaan tämän, mutta olet vähän sininen spark. Noniin, kukas sä oot? Sinä olet Alban. Sinähän siinä. En tiennyt selviäisitkö niistä ärsyttävistä pikkootuksista. Minua ne eivät häiritse, mutta annan vinkin. Metalliharniska kestää tulta, mutta niistä selviää ryntämällä päin. Tää hyvä, kun antaa näitä ohjeita sen jälkeen, kun mä oon tehnyt nämä, että mä ryntän niitä päin jo valmiiksi ja sitten mä teen kaiken ja sitten ne antaa mulle vasta sitten ohjeet. No niin, etteipäs näin, niin pääsit noitten läpi sitten ryntämällä niitä kilpien läpi, otappa sitä perhonen, niin saa. Noin, nyt te ollaan taas full held. Aha, siellä on kunnon armeija sulla siinä. Mänkä mulle! Painukaa Helsinkiin! Noin. Syttääpä nuotiot. Aina on pakko syttää nuotia. Ai, siitä sai trofi, syttytään liekkiin. Mä arvelinkin, että siitä voisi saada trofi, jos syttytään nuotia. Mitä täällä on? En missä mitään. Aha! Joo, kolistele vaan sun päätä. Noin, nää oli just tämmösiä, että pitää tuosta takkaa päin iskeä, koska silloin oli tuossa eessä tuota panssari, niin ne kestää. Äkkiä takaisin, ei saa, älä murska minua. Ei saa murskata. Spyro, ei! Aha, mä kossuin sen, okei. Mä luulen, että mä en osu siihen. Okei, who are you? Kukka sinä olet, Oswin? Spyro, haluatko kuulla salaisuuden? Käytä toimintaa, kun haluat zoomailla ja katsella ympärillesi. En levitä salaisuuttasi eteenpäin. No. Okei. Se oli 10. lohari. Nyt me päästään sillä ilmapallolla. Katsotaan päkkiaseet. Ohjaaminen. Joo. Äänet. Äänen voimakkuudet. Joo, kaikki on täysillä. Musiikki. Täh! What? Saako tässä alkuperäisen musiikin? Joo, mä... Ai, hupsista.
oikeesti, saako tässä oikeesti alkuperäiset musiikitkin vielä oikein laitettu, ei että. No huhhuh. Oikeesti ne on tehnyt hyvää työtä tän trilogian kanssa, mä oon niin nostalgisoitunut tästä. Mutta ehkä me pidetään nyt vaan noissa Reignited, dynaaminen musiikki. Okei. Pidetään näistä nyt remasteroidut musiikit. Meikä sitten varmaan ite sitten kun pelaa joskus tämän, jossakin vaiheessa uudestaan tän läpi, niin sitten laitan nuo alkuperäiset fiilistä niitä sitten. Niin kuunnellaan mieluusti näitä trilogia, näitä uudempia musiikkeja, vähän muunneltuja musiikkeja. Siitä me saamme. No ja otappa siitä, niin saa heltit täyteen. Älä tipu sinne! Ei! Et loppu. Tipuin vahingossa tonne. Mä siinä on sammakko. Aha, jäämään näköjään sain jo tosta täydet heiltä. Hoidetapa nämä kilpiveijarit. Noin, mene sinä sinne ja noin. Ja tää oli tälle, että piti vettä tiestä. Ja sieltä saatiin ui 10 elämää, yeah boy. Ja sitten ai. Ja tästä näin. Okei, meillä on vielä 12 jalokiveen jäljellä. Etkä mikä? Tätä, onko tää niinku, että tää suoristaa tää kameraa tälleen Spyron katseeseen päin, joo näköjään. Ja Darius. Et voi rynnätä isoja vihollisia päin, kuten tätä nuijaa heiluttavaa knorkia, mutta pikaisen tulihönkäyksen pitäisi hoidella ne. Okei. Okay. Yes, saatiin kaikki lohharit vapautettua. Mä en muista, mä en tiedä, että mitä tuossa Spyro 2 ja 3 sitten, että niissä taisi laittaa erilaisia kerättäviä juttuja. Mä nyt en muista, että mitä siinä on. Tässä ykkössä oli tää, että pelastaa lohikäärmeet. Ja oliko Spyro 3 sitten, että pitää että lohikäärmeen munia pelastaa tai jotta mä en ole yhtään varma. Mutta kakkoselta mä en silleen tiedä, mitä siinä piti sitten tehdä, että katsellaan sitten minkälainen se tulee olemaan. Ja avataan sitä arkku, niin saa sitten kaikki loput jalokivet. Dyn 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 dyn. Ja meillä on vielä yksi jalokivi jossa. Missä on yksi jalokivi? Mikä me nytten missattiin? Mikä me missattiin? Missattiinko me täältä? Mua häiritsee jo siellä yksi jalokivi. Mä en lähde tästä maasta ennen kuin mä... Tai tästä kentästä ennen kuin mä saan sen viimeisen jalokin. Ei täällä on vaan tää tallennuspaikka. Onko se sitten siellä... Mennäpä kattoon täältä. Jääkö mulla tänne? Katsotaan portaat, ettei jäänyt tonne piiloon mitenkään. Ei. Mutta kertokaa ihmisellä kommenteissa teidän mielipide tästä trilogiasta tai tästä pelistä, tai ootteko hommata tai ootteko jo hommana. Suosittelen ihmeessä oikeesti, jos kiinnostaa. Suosittelen. Tossa. No niin, löyty. Ja 100% kenttä suoritettu. Tää on niinku hyvä, että tää kertoo mulle, että kenttä on 100% suoritettu. Tää tekee tässä paljon helpompaa nytten. Sitä ei tainnut olla alkuperässä, että se vaan sanoo, että no niin, sinä olet suorittanut tämän kentän nytten 100%, niin voit nyt lähteä, kun sinulla ei muutakaan tekemistä. No niin, palataanpas kotia ja voitaan lopettaa tää ensimmäinen osa sitten siihen. Ja jatkaa ens kerralla, huhhuh. Mä oon niin innoissani, mä oon niin onnellinen. Kun pääsee pelaan pitkästä aikaa Spyrota, montako vuotta siitä on. Viimeksi PS2:lla pelasin tätä Spyro 1:stä, kun PS2:lla vielä pysty pelaamaan noita PS1:n pelejä. Miksei vaikka PS3 pelejä pysty pelaamaan PS4:llä, niin olisi aika jees, pystyy pelaamaan Slaita ja sitten vanhoja Ratchet ja Clankkejä. No en sano Jack and Daxteri, koska no, ne on jo niin kuin PS4:lla, mutta missä on Slide ja Ratchet ja Clankit oikein? Me tarvitaan ne PS4:lla. Mikä, onko meillä... Menee sipi!
aina tarvii elämiä. Tarvii elämiä. Give me all the lights. Oliko täällä tää, joo, täällä oli tää ilmapallotyyppi, me pystytään nytten siirtymään seuraavalle maiselle. Paitsi hetkonen, montako meillä on ennen näitä? Eiku niin, kun meillähän on täälläkin tämä loharisu. Joo, Toasty. Tuo nimi kuulostaa tutulta ja mä muistan tän lohikärmeportin. Mä en muista tarkkaan ottaa minkälainen tuo kenttä, mutta me voitais lopettaa tältä kertaa tähän ja jatkaa ensi kerran sitten menemällä Kivimäkeen. Hei! Minä otan teidät. Eka tästä saan elämät perhana täysillä. Noin. Tää on hyvä, että nää puottaa välillä, puottaa näitä tavallaan vähän niinku eläimiä. Että kun kerää tietyn verran, onko niitä 10 noita eläimiä, niin pystyy sitten saamaan, tai miksi niitä vois kutsua, koska ei ne oo eläimiä. Eläimiä, koska mulla on nyt te... Noita, mitä ne on? Miksi niitä vois kutsua? Noita jotain palleroita, noista saa ihan, tosta saa ihan mukavasti noita. Mutta meidän pitää, ei se varmaan 10, pitää varmaan enemmänkin kerätä, mutta me voitais nytten viimeinkin lopettaa tämä eka osa tätä Spyro-trilogia tähän ja ensi kerralla sitten jatketaan Kivimäki-kentällä ja vedetään sitten kaiketi tämä maailma ensi kerralla läpi ja sitten mennään sitten tuonne kuuma ilmapallon jäpän luokse ja uusia maailmoja kohti. Et mä oon todella innossani tästä ja jätkää kommenttia, että ootteko tekin innossani tästä, että viime pitkästä aikaa tämmöistä rentoa tasoloikka peliä, että tykätkää ihmeessä, jos haluatte nähdä lisää. Saataisko vaikka 20 tykkäystä tälle ekalle osalle tai enemmänkin, melko saman verran tykkäys kuten vaikka ekalle osalle Crash Bandicootin sen trilogia sille, jotta yli 60 tykkäystä ei haittaa, vaikka ei saataisikaan tälle, mutta olisi ihan jees. Mutta ensi kertaan sitten tyypit, kun jatketaan Spyro-trilogiaa, se on sitten vaan mun puolesta, että moi moi.